jos haluatte nähdä lisää videoita, esimerkiksi sormiskeittauksista tai GTA IVstä ja mitäs niitä muita nyt olikaan, Ryber ja Infamous, melkein mitä vaan. Jos haluatte muutenkin nähdä Mr. Toppari 200 kanavalla lisää videoita, niin painakaa sitä tilauslinkkiä ja silloin saatte aina tiedot, kun olen tehnyt uuden videon tai olen tehnyt jotain muuta uutta YouTubessa. Kiitos tilauksista. Jos tilaatte, kiitos siitä. Ja kiitos, jos katsotte videoita. Kommentoikaa ihmeessä, se on tärkeää. Ja antaa ihmisten sanoa mielipiteensä tai ihan sama mitä vaan, niin annetaan ihmisten sanoa se rauhassa, jos he haluavat, jos heillä on jotain mielensä päällä, niin he voivat kertoa sen aina milloin vaan, jos he haluavat. Ja he saavat kyllä ihan vapaasti kommentoida, miten he haluavat. Minulle se on ihan sama, miten te kommentoitte, mutta minulle se on aina vain kiva lukea teidän kommenttejanne. Ja vielä kerran kiitos tilaajille, katsojille ja kommentoijille. Te olette kaikki aivan parhaita. Ja tilatkaa mun kanavaa. Se olisi sitten moi.